Ai huomenta, äitiäisi. Huomenta vaan, kultaseni. Menen syömään aamupalan. Mistä kiposta saan syödä? Saat päättää värin. Kiitti. Niin hyvä. Vien netkin pois. Äkki roskiksen. Äiti, vien tän roskiksen. Okei. Jätän kalan iltapalaksi. Mene ulos leikkimään. Vaikkapa. En mä taida. Miksi et? No koska... No en mä vaan halua. Miksi et sinä nykyään enää halua mennä ulos leikkimään? Au. Uissutko kultaseni? Ei isi. Hyvä. Olen välillä kömpelö. Kaadun puun juuriin. Niin minäkin välillä. Niin miksi et halua? No, naapurit on koko aika hirveitä pissistelijöitä. Siksihän täällä ei nykyään enää asu ketään muut kuin me. Ja he. Ei nyt niin kamalia voi olla, että he kaikki häjättävät pois. Kyllä se nyt vaan niin on. Mä menen omaan huoneeseeni. Tai en ehkä sittenkään. Hän on aikas allapäin. Niin kamalia voi olla. Ei niin. Mitä nyt pitää tehdä? En tiedä.